No niin, eli tämmönen laitetaan testiin nyt. Maximus Predator, että tämä on oikeastaan jerkki, missä on sitten häntä. Tuommoinen jikihäntä. Ja 20 senttiä tuo hännän kanssa, pitkä 50 grammaa. Sitten tässä on tosiaan tämä rämisiä vielä sisällä, että se antaa iäntä sillä veen. Tullaan tuonne hakio. Testi uistimella. Kom heree. Otetaanpa siitä ruoka, katsokkepa niin. Se on semmonen 2,5 kiloa. Tämä on ollut tällä Maximus Predatorilla niin 5 heitto. 2 kalloa. Ja väri tässä on parrot. Ihan tommonen mukava värinen. Houkutteleva värinen minusta. Joo, ja kyllä minä Maximus Predatorille niin 5/5 annan arvosanaa. Että noin lyhyelläkin testillä, mitä tuossa nyt on testailu, niin 2 haakkea antoi melkein peräkkäin. Niin kyllä siihen haake ottaa, kun se on purulla ja varmasti isompikin haake ottaa, jos kohdalleen sattuu. Että minusta aika houkuttavan näköinen vehe kaikin puolin. Että 5/5. On sillä joku. Vai onko siellä? On siellä joku. Pikku kuhaa taitaa olla. No niin, no se pääsi. Oho, läpäisitkö nopeasti? Virpukka. Pääskö irti? On siellä joku. Voi hyvä isä, että on pieni. Oletteko nähnyt näin pientä kuhua? Se on tämä kuitusiima siitä hyvä, että se tuntuu ihan räklänpaskan kokoinen tärppikki. Tuo ei ollut iso tärppi. Mä monofiili, jos on, niin et tunne hevon vittuakka. Oho! Wow! Vittu, tää on paksu mötikkä. Loppus. Tämä on 50 metriä minun talosta, niin kaikki haavet tässä on ollut yli 2 kiloa, mitkä on suonut. Mutta päätetään tämä video, arvosteluvideo ennen tähän ja näin poispäin. Ja palataan asiaan seuraavassa videossa. Se on hei hei.